Bileet, tuolla näkyy kyltti, missä on Turku 97. Ja nyt otetaan vielä viimeiset pähkinä. Ei vitsi. Tuolla on jossain vähän pähkinää, mutta hyvä fiilis. Haanhisuo, Nuuta, järvi näkyy tuossa edessä päin. Ja sitten annetaan seuraavalle osallistujalle Toni Haloselle. Joo. On tässä vähän tämmönen kuminpäin tää pitäis olla. Joo. Nyt löytyy. Tässä on tämmöset pienet viritelmät tässä nyt kesken. Hienot viritelmät on meneillään. Maisemat on mitä hienoimmat. Peltoa löytyy. Hienosti. Paljon. Ei paljon kauppoja lähellä. Mutta toi huutelee tuo takaa jo, niin sille kai varmaan pitäisi antaa joku kameran tynkä. Just on myöskin rekkakin ohittanut siinä. Ei tää on niin helppoa. Fiilis hyvä, jalkoihin ei satu, mulla on pähkinöitä ja fanien kommentit on ihan todella rohkaisevia. Jatkakaa niitä laittamista. Vaan Akille! No niin. Aamulla oli aika huonot fiilikset, otti vähän päähän ja näin, mut nyt on ihan jees. Mitä tässä on? 97 kilometriä Turkuun ja tänään ollaan kävelty semmonen vajaa 30, 26, 27. Hyvin menee. Ilkka jatkaa. Vanhemmat kävi poikkeen tuossa Pentin kulmalla ja toi vähän Ice Power Hottia ja tiikeripalsamia, niin juman kautta nyt on reidet kuin uudet ja meno entistä kovempaa. Vaikka hetken jo näytti, että ne on niin jökissä, että ei mitään tapahdu. Ei mitään. Uusilla reisillä kohti Turkua. Kumminpäisiä. Terve, mä pitelen vähän aikaa täällä perään. Fiilikset on tällä hetkellä tosi huonot, sattuu joka paikkaa, mutta mä en halua luovuttaa, koska mä haluan päästä päteen pojille, että mä pärjäsin paremmin kuin ne.